Asuntolainojen arvo väheni viime vuonna ensimmäistä kertaa yli 15 vuoteen. Koko vuonna uusia lainoja nostettiin noin 15 miljardin euron arvosta, kun edellisvuonna luku oli noin 19 miljardia. Suomen Pankki kertoo, että kaikkien asuntolainojen kokonaisarvo oli viime kuun lopussa runsaat 88 miljardia euroa. Taantuma on hiljentänyt asuntomarkkinoita ja pankit ovat tiukentaneet asuntolainan ehtoja muun muassa nostamalla lainamarginaaleja. Ja sitten ulkomailta. Liittokansleri Angela Merkelin juuri alkanutta 3. kautta Saksassa. Saksan johdossa värittävät suuret kotimaiset aiheet, kuten päätös ydinvoimasta luopumisesta. Saksan onkin jo pelätty kääntyvän poliittisesti sisäänpäin. Viimeksi eilen YK:n pääsihteeri Ban Ki-moon vaati Saksaa ottamaan suurempaa roolia maailman politiikassa. Suomessa vieraileva Saksan hallituksen neuvonantaja. На границе властей Литвы и Латвии. В июле 91-го неизвестные люди в военной форме напали на пропускной пункт Медининкая на границе Литвы и Беларуси. Здравствуйте, Максим. Завершилось со счетом 3-0. Statsministern har åkt hem. Vad händer där då? Ja, Norge kallas ju världens rikaste land. Det satt jag också och funderade på när jag körde hit längs